Hanna, sä oot tutkinut maanviljelijöiden käsityksiä ilmastonmuutoksesta ja siitä, miten he kokee, minkälaisia esteitä ilmastotoimille on. Miksi tätä aihepiiriä on tärkeää tutkia? Joo, eli se on yhä enemmän niin kuin osana suomalaista tai maaseudun arkipäivää pikkuhiljaa sekä näiden suorien muutosten niin kuin kautta että sitten näiden epäsuorien. Eli samaan aikaan tämä lämpeneminen ja sitten tämmöiset ääri-ilmiöt, niiden niin kuin arvioidaan lisääntyvän, mutta sen lisäksi tämmöiset niin kuin hintaheilahtelut, poliittiset muutokset esimerkiksi Euroopan tasolla ja muut tämmöiset niin kuin epäsuorat muutokset tulee varmasti niin kuin vaikuttamaan ja muuttamaan olosuhteita niin kuin maaseudulla Suomessa. Että sen takia on hyvin tärkeää tutkia näitä. Miten sä tämän tutkimuksen teit ja minkälaisia tuloksia sä sait? Joo. Eli me järjestettiin kyselytutkimus internetin välityksellä. Lähettiin sähköposteilla ihmisille semmoinen kuin WebRobol-ohjelman kautta. Ja saatiin 342 vastaajaa. Ja tähän vastasi niin kuin maaseudun yrittäjiä ja sitten muita maaseudun toimijoita, eli vaikka maatilaneuvojia. Ja sitten oli esimerkiksi hankevetäjiä, tutkijoita, asiantuntijoita. Eli me huomattiin tämän kyselytutkimuksen tuloksena semmoinen, että nämä tiedontarve-erot vaihtelee Suomessa. Eli me ristintaulukoitiin ja verrattiin sitten niin kuin tuontosuunniltaan samanlaisia alueita muiden alueiden tiedon tarpeisiin. Ja huomattiin, että esimerkiksi täällä Uudellamaalla ja Hämeessä, niin täällä nousi hyvin kysytyiksi aiheeksi verrattuna niin kuin muualle Suomen tai muun Suomen tiedon tarpeisiin, niin esimerkiksi uudet viljelykasvit, öljykasvien viljely, monimuotoisuus ja tämmöinen niin kuin maan parannus orgaanisella aineksella. Ja esimerkiksi täällä Varsinais-Suomen Satakunnassa nousi taas sitten niin kuin tämmöiset niin kuin vedenhallintamenetelmät tämmöisessä niin kuin sään ääreistyessä. Ja toisaalta ne ei ole sit niin kiinnostuneita esimerkiksi tämmöiseen märehtijään tai karjantuotantoon liittyvästä, lypsykarjan tuotantoon liittyvästä tiedosta, että ei haluta tietää sitten lannan käsittelymenetelmistä tai muusta lisää. Ja sehän peilautuu varmaan hyvinkin siihen, että kummallakaan alueella ei ole sitten vahvasti lypsykarjataloutta. Ja esimerkiksi sitten taas, missä on vähän vähemmällä merkitsevä tuo metsätalous, niin ne ei halua niin paljon tietää sitten tuolla Pohjanmaalla metsätalouden riskeistä sitten, tai tautiriskeistä metsätaloudessa kuin mitä muualla Suomessa. Toisaalta taas sitten Lapissa, missä nyt ei ole niin paljon aikaisemminkaan välttämättä ollut sitten tämmöisiä haasteita kasvintuholaisten tai tautipaineiden kanssa, niin he ei näe tätä sitten niin merkitsevänä, että haluaisi sitten myöskään tulevaisuudessa lisätietoa, vaikka nimenomaan näille alueille kohdistuvista muutoksista on niin hyvin vähän vielä tietoa. Ja toisaalta taas sitten tällä lypsykarja-alueella niin ollaan hyvin kiinnostuttu tämmöisistä erilaisista seka- ja seosviljelyjärjestelmistä. Varsinkin varmaan tämän valkuaisomavaraisuuden kautta sitten ollaan halukkaita lisäämään semmoisia viljelykiertoihin. Ja toisaalta taas sitten viljanviljelyalueella täällä Kaakossa niin ei olla niin kiinnostuneita sitten esimerkiksi tämmöisestä lypsykarjatalouteen liittyvästä lannan käsittelystä. Eli selvästikin näiden, kun rakennetaan tällaisia, kun annetaan näille tietoa viljelijöille, niin se pitäisi niin kuin huomioida, että mille alueelle nämä tiedot on menossa, että vastataan sitten tiedon tarpeisiin mahdollisimman hyvin.